näin rautatieasemalle tulin taas katsomaan, kun toppatankki tyttö lähtee matkaan Kailahteen. Kontionmäki, sen ikkunasta näki, tuo Espanjan tai Ranskan tyttö suloinen. On siinä rouva katsomassa lehtikioskilla, mitä löytyä vois me naiset, kosmos tai antiikki. On Gloria ja muutkin lehdet järkääntyneet. Siis voimme lähteä tästä vaikka taksilla tai ratikalla, metrolla tai junalla, siis hänen mukaansa. Hän on laukussansa pulleassa, nahkaisessa tavaraa, matkalla niitä aina tarvitaan. Hei mustat pojat, tervetuloa tänne vaan asemalle, ostakaa vähän karkkeja ja menkää matkustamaan vaikka Lappiin tai Lappeen rantaan vaan. Hei rouvat, ootteks suomalaisia vai ootteks Venäjällä? En mie haluu loukata, mut kato, karvakauluksinen on. Mitäs pojat, tuliks tekeen kauppaa vähän meille näin? Otetaan vaan tästä suunta kohti Kontiomäkeä, rouva, pysähdy, osta juustonakseja, koska niitä tarjolla on tarjousinta 18.90, tätä, mä, ja sä, ja mä. Postikortit niin värikkäät, tarjoo mulle kirkuu mulle,